Oikeastaan merentutkimusta voisi verrata siihen, että tutkisi metsiä sillä tavalla, että lentelisi jollain pienellä lentokoneella metsän yläpuolella ja vetäisi perässään sellaista suurta haavia. Samalla tavalla me tutkitaan merta aika usein niin, että me ei oikeastaan nähdä sitä maailmaa, mitä me tutkitaan. Ja laskea tämä radio laivan ulkosivulta keulan edestä, että saatte kuulla Atlantin eteläisen pallonpuoliskon valtameren ääntä. Lasken nyt radion alas mereen.